siirrytään kohtaan AY-jäsenmaksut ja tullaan samaan näkymään, mutta nyt käsitellään tätä ylintä riviä, eli ammattiliiton jäsenmaksuja taas sieltä rivin päästä siirrytään muokkaamaan. Tämän voisi nimetä sen mukaan, mikä se on se liitto, mihin tätä jäsenmaksua halutaan tilittää. Ja etenkin jos niitä on useampi, niin tunnistaa sen sitten tuosta nimestä. Vähentävä palkkalaji palkkalaskelmalla, eli mitä palkkalajia halutaan maksaa eteenpäin, niin on juurikin AY-jäsenmaksu. Oletusjakso on kuukausi. Näitä voi tilittää myös useammin aina, eli sitä pystyy myös päivämäärittäin tilittämään. Ja koska haluan nyt maksaa tämän tilityksen palkanlaskennan kautta, niin laitan tänne maksetaanko tilitys, niin kyllä maksetaan. Ja sitten syötetään noita pankkitili- ja viitenumeroita. Ja mikäli siellä on käytössä kuukausikohtaiset viitteet, niin ne asetetaan täällä yläoikealla. Silti täytyy tuo viitenumero sinne laittaa, eli tämä viitennumero, kutsun sitä itse varaviitteeksi, eli tätä viitettä käytetään, mikäli siltä kuukaudelta ei löydy viitenumeroa. Eli laittaa siihen vaikka tammikuun viitenumeron sit siinä tapauksessa, tai tällaisen 1232, minkä sitten huomaa, että nyt puuttuu viite, kun se tarjoaa tätä viitettä. Ylhäältä löytyy tilityspisteeseen liitetyt palkansaajat, eli liitetään täältä, että kuka palkansaaja nyt sitten kuuluu tähän JHL-jäsenmaksuun, ja napataan sieltä Pauli kyytiin, ja pääsen sitten viereistä välilehteä klikkaamalla takaisin tähän tilityspisteen tietoihin. Ja sen jälkeen tähän tulee tämä tilityspisteen palkansaajakohtaiset viitenumerot mahdollista syöttää, eli uusi palkansaajakohtainen viitenumero, ja sieltä voi sitten lisätä vaikka koko vuoden kaikki kuukaudet kerralla ja lähteä syöttämään sit niitä viitenumeroita sinne tulevalle vuodelle. Tai yksittäin voi noita rivejä luoda, mutta kannattaa ne toki sinne syöttää valmiiksi sitä maksua varten, jos siellä on vaihtuvat viitteet. Tuun taas täältä polkua pitkin hallitse tilityspisteitä. Nyt mulla on siellä JHL. Jos mulla olisi toinen liitto, niin sitten täältä ylävasemmalta uusi tilityspiste ja lähtisin sitä syöttämään. Eli kun vaihdan tuohon ammattiliiton jäsenmaksuun, niin näyttää tutummalta. Taas nimeän sen liiton tuohon vähentävä palkkalaji, eli mitä maksan, niin on taas tuo AY-jäsenmaksu, mitä haluan maksaa. Muuten sitten samalla tavalla täytän nämä tiedot tänne. Ja sitten ne tulee allekkain tuonne ammattiliiton jäsenmaksun alle ja ne tulee valittaviksi sinne henkilöitä perustettaessa. Voi valita, että mihin liittoon kenenkin jäsenmaksut tilitetään.